16, nuoret V1600. Yksi palkinto jaetaan ja voittaja on Katila Arttu, Honda Civic. Tässä on myös yksi stipendi tulee tässä ja tämä herra haluaa kertoa sulla, ota palkinto ensin siitä itsellesi. Ja myöskin stipendia. Sitten saat tulla tänne sen jälkeen, niin tämä herra kertoo sinulle nuorisotyöstä hieman. No niin, mä olen Tapio Lindler tuolta Somerolta, mutta kyllä mä olen tuolla Helsingissä ja Turun puolessa tehnyt nuorisotyötä tuota 69 lähtien. Mä oon tämmönen nuorukainen vielä, niin kuin sinäkin. Ja sen takia suuret onnettelut sille, sä ajoit hyvin. Ja tästä teidän on erittäin hyvä jatkaa, koska nyt tarvitaan hyviä kuskeja lisää. Totta kai siihen menee rahaa ja toivotaan, että saat semmoisia sponsoreita, että homma jatkuu. Niin kuin varmaan huomasit tänään esimerkiksi, täällä oli erittäin hyvä tämä järjestelyt. Oliko sinulla mitään ongelmia ajon aikana? Aika tavalla pomppii tuo auto tuolla, eikä ole mitään kovin kiva ajettavaa. Se on semmoinen auto, en mä ole perehtynyt asiaan, että on ehkä loppupeleet poikilla. Onka ihan mukava silloin ajan, mutta ei vielä ihan hyvin. Joo, antakaa hänelle tuli isot aplodit, näin nuoret. Me tarvitaan nuoria, nyt on heidän vuoron. Kiitos myöskin meille nuorisotyön tekijälle, Ieti 16-vuotiaalle. Isot aplodit hänellekin.